Hei kaikille! Nyt mulla on päällä tämmönen ihana trikoojakku. Tää on tosiaan vuoreton. Ja tämmönen helppo jakku heittää päälle. Vähän niin kuin neuletakin asemasta. Pitkät hihat. Hartialinja tulee oikealle kohdalle tuohon hartioille. Ja tää jakku on slimmattu. Mä laitan napit kiinni, niin huomaatte, kuinka kauniisti tää myötäilee vartaloa. Pikkuset taskut tossa. Ja tältä se näyttää takaa. Mulla on päällä nyt jakku numero 36. Tää on mulle ihan ok. 34 olisi ihan liian pieni. Eli sanoisin, että tää ei ole hirveän iso koko. Ja varsinkin jos haluu pukea tänne alle jotain. Mä yhdistin siihen nyt tän Venus-paitsikan, tän ihan klassisen valkoisen paitapuseron. Laitoin sen housun sisään ja laitoin siihen vyön. Aika kiva pitkästä aikaa laittaa myös housun sisälle paitsikka. Jalassa mulla on Dream Bootit, eli tää on tämmönen uusi kesän väri, ihan vaalean sininen. Ja mulla on nyt lahkeen mitta 30 päällä. Ihanan pehmoset. Ja näistä sitten muistakaa, otetaan se yksi koko pienempi kuin normaalisti. Ja hei, tätä jakkua löytyy tän tumman sinisen lisäksi myös tää roosa. Kaksi hyvää väriä. Ja varsinkin tämä tummansininen, niin tämähän menee ympäri vuoden.